Osaatko niinku yhtään arvata, mitä on tänään edessä? Joutuu varmaan laittaa dödöä tätä. En tiedä yhtään. Siis tota, äsken meillä oli toi kentän luovutus ja se meni maaliin. Elikkä saadaan tulla kentälle ensi vuonnakin. Oltiin, se on hienoa. On. Tuossa oltiin eilen 11-12 asti niitä maalailemassa ja heräsin tuossa niinku 9:ltä ja olin kattonut viestiä, että Jantti on laittanut, että tota, ota kamerat mukaan, että tuu hallille 11:00. Mä sanoin, no tämähän menee kätevästi, kun ollaan kenttä ollut tuossa 10:ltä. Ja kun ollaan siinä kenttä ollut tuossa, niin näin tuon hapain, niin silleen niin katsoin, jaha, tästä voi tulla mielenkiintoista. Sitten mä tulin tähän syömään, niin en tuo Anssin. Niin, tota, ei me varmaan ihan vaan pelkästään lounaalle mennä. Me ei me ihan pelkästään syödä tänään. Tää on monia hapa juttuja taas. Tota, en tiedä yhtään mitä on tulossa. Varmaan en. Mä meinasin laittaa viesti, että tarviiko niinku jotain tota noin, niin valmistautua, mutta eikä se riitä, että meikäläinen. Kyllä se tässä riittää, että sä oot paikalla. Lähetähän käymään sisään. Kyllä me syödäänkin, mulla on ainakin kova nälkä. No niin, hyvä. Hei, mä... Kato, täällä on vähän tuttuja. Moi. Moi. Morjesta. Moi. Moro. Palo. Tuliko nälkä? Aina tähän aikaan. No niin. Okei. Siellä kiekko liikkuu. Nyt kun Niko on kauempa, niin voidaan sanoa, että Niko on kans kohtua kentällä. Katsotaan, miten se kestää laitoja. Mitä? Mitä? Mitä sanon täällä tarjolla? Että mä nautin tästä tulevasta päivästä. Häh? Nautin tästä tulevasta päivästä. Mä oon tässä meitä syömässä. Käydäis kattoo mitä hyvää pelikuvaa. On hyvät. On. Maistuu. En mä tiedä. Nää on vissiin vähän. Yleensä on tapana aina kiittää, kun joku järjestää jotain makeutta, jotain missä ei ole ikinä ollut messissä. Niin. Keitte sen mulle tuolla Trittin tapahtumassa. Kiitos siitä, se oli unohtumaton kokemus. Täällä olisi tämmönen pieni idea. No? Sun pitäis sovittaa näin. Mun? Kyllä. Okei, eli se tuli ihan vahingossa. Normaalisti ei edes tuota niin hirveästi kyvitetäkään, mutta tähän on saatu tämmönen pieni erikoismahdollisuus. Järjestetty tämmönen. Ja katsotaan, että miten se kantti kestää, että käydään vähän ajaa tuolla. Okay. Kyllähän sulla pää riittää, se on varma. Voi se vähän erilaista. Tällaisen kyydissä mä en ole vielä ollut. Sitten mennään, tehdäänkö käsitesti vielä? Ei vielä. Ei vielä. Syke on vielä kohtuullisen alhaalla, mutta mä luulen, että kohta nousee aika paljon. Että... Tärviseekö käsi vielä? Ei se vielä pahasti. Että... taas, että on tällaisessakin ollut. Että, tota, ei voi, jos jollekin ihmiselle joskus tulee mahdollisuus tällaiseen, niin kannattaa hypätä kyytiin. Että, tota, kovaa mennään seiniä kohti ja silti auto pysyy hallinnassa. Tuossa kyselinkin matkalla, että miten siinä niin pystyy reagoimaan, kun toisessa autossa on kuitenkin toinen, mitä ei ihan tiedä, mitä se tekee. Niin tarvii olla kyllä käsittämätön
autonhallintakyky näillä jätkillä. Kiitos. Oli se siistiä. No. Kyllä se vähän kato, kun siellä nimimies istuu vänkärin, niin kyllä se vähän painetteluja kuitenkin. Kummankin kerran tuli kylmät väreät ja yleisö teki alta ja hurras, että se oli niinku makeen näköistä. Joo, eikö se mennyt ihan ok? Ihan törkeen siis. Sanotaanko, että ehkä päivän paras pari on jo. Oli tosi hieno. Kyllä oli attackia ja meina on pausetta. Voi sanoa, että suosittelen sitä kaikille. Tehdään sitä juttu toisinpäin, että sä oot istunut aika paljon autossa. Mä oon ollut aika paljon maalissa. Ei. Pääsette vähän molemmat toisten niin. Maailmassa. Niin. Niin. Mikä pääset kokee se, että jos mua vähän jännitti siellä autossa, niin nyt katsotaan jännittääkö sua maalissa. Eikä. Terve puna nousi pojan postiin. Eikä mitään hätää. Ihan vaan ammattimiehiä, jotka vetää kuteen. Ei se kovaa se kiekko. Ei se. Helppo homma seisoo vaan ja on tiellä. Niin se menee. Ottaa kiinni. Ei helppo. Kamat sulle. Oi voi. Mä vien näin. Tuu tässä niin. Kyllä semmoset paikkaa. Tänään voi vaikka vähän jää. Hyvin se menee. Helppo homma. Sehän sun Niko tarvitsee tehdä muuta kuin ottaa kiekko kiinni. Umia kiinni vaan. Feel the thrill. Aivan. Päästiin nyt varsinaisen elämän pistiin. Joo. Kyllä, jos käy kattoon. Onks meillä joku joku suunnitelmaa tähän näin, että pelitaulu, läppitaulu? Ei nää varmaan pelisuunnitelmaa nyt tarvitse. Pelisuunnitelma on se, että se pitää hengissä. Sille ketään hän vetää siellä, kuka saa sen kaapua. Pääsuojan. Martiasuojan. Laitetaan tänne, niin laitetaan sinne myöhemmin. Muisti. Mikäs kokoinen jalka? 3.9. Ai niin, mitä sä kysyit sitä kenkää kokoa? Aika ovella. Eilen vai toissapäivänä Anssi katsoi silleen, että äijä menee kuin Pelle Hermannin sinne, että mikäs kokoinen jalka sulla? No 3.9. Mä oon varannut käteistä niille laukoille, että aina jokaisesta kaadosta saa 10. Kysytäänpäs nyt, kun sä teet nopeellesi, niin otapas käsitesti, paljon tärää kädet. No ei muuta risee kameralla. Katsotaan sen jälkeen, kun on tullut pois. Mä oon ollut meinaa maalilla itse. Äijä näyttää kyllä ihan menehtyneet jääkiekkoilijat. Mikä on päällimmäinen ajatus nyt? Sattuukohan tää? Ei se voi sattua. Ei se sattu. No jätkät tekee työkseen, ei se sattu. Eihän kukaan tekisi töitä, missä sattuu. En ole ikinä ollut maalissa. Et sä oo varmaan kentällä käynyt. En ollutkaan. Sitten kaikki tommonen lyöminen ja tommonen, niin... Nyt ei sua olla hakkaamassa. No, mulla tulee mieleen sellanen, että tulee tunti turpaa, niin sanotusti. Nikon näkemys jääkin. No joo. Mites tää seuraavaksi rupeet laittaa vaan luistinta jalkaan. Aha. Osaatko muuten Niko luistella? Sitä ei ole kukaan kysynyt. No, se on vissiin myöhässä tässä vaiheessa. Toi on kyllä siitä ihmeellinen jätkä, että se kun lähtee tekemään jotain, lähtee laskettelemaan ja sanoo, että hän on yhden kerran laskettu elämässä, mutta se ehkä oikeasti tuli sen taas. Joo, joo. Ei siinä ole mitään. Onko tää vähän sama homma kuin rupeaa pukemaan niitä ajokamoja, niin siinä vaiheessa rupeaa tajua, että hetkonen, että kohta mennään. Kyllä se varmaan hyvin samankaltaiselta tuntuu, mutta... Just puhuin tuossa ruokapöydässä, että olen miettinyt, että pitäisikö jotenkin vähän ruveta venyttelemään urheilemaan, niin mä rupesin naurattaa, että voi tietää, että tänään pääset urheilemaan ihan tosissaan nyt sitten, että... Pitäisikö ruveta urheilemaan, että tehdään tämä venyttely? Mäkin mietin, että teet tuossa pakaatin siellä maalissa. Oi voi.
Mä en ole niin ennen nähnyt sua, että sua jännittää oikeasti. Nyt jännittää ihan oikeasti. Se niin kuin vähän paistaa läpi. Joo. Mestari taas yllättyy ihan itsekin, että mitä rupesi jännittää. Tää laitettiin näin. Nyt ollaan niin kuin mukavuusalueen aika pitkällä. Niin kuin. Mun mielestä veli ja se on tästä kolmen kohdalla, se laitetaan. Kyllä tosi kiva ollut, kun se on tosi sykevää. Ja varsinkin se eka kerta, kun se kiekko tulee kohti. Niko ei väistä sitä. Niin. Se on vähän kuin nostelisit taas siellä. Siis väistäminen on oikeasti niin kuin huonosta. Tiedätkö, miten käy kun väistää? Silloin se varustepaketti, mikä sulla on päällä, niin se aukeaa. Ja jos kiekko tulee sinne johonkin väliin, niin sit sattuu. Eli niin kuin kannattaa mennä ihan oikeasti niin kuin kiekkoa kohti ja ottaa ihan vaan ne iskut vastaan sellaisena, kun ne tulee. Niin, koska silloin ne menee palkioon. Jos lähdet niin täältä aukeaa aina joku väli. No aina täydellistä. Niin paljon saatu kuin 150 tulee tuollainen kiekko. Mä voin kertoa, että mä oon aina vältellystä maalivahin pestiin. Siihen on ollut syystä. Kiitti, jatko tein. Ei mitään. No niin, nyt voi tuosta ylös ja vähän ottaa fiilistä. Tää on helppoa. Overiksi. Mä voin tästä kaatua siihen nopeasti. Ja sitten tää kastaa aika nopeasti ylös sitten. Seuraava tulee jo. Niin sehän tulee jäällä paljon helpompaa, kun se ei ole liukassa. Miten hemmetessä? Miten? Nyt tää on tuntuu, että se on niinku lukittu. Joo, ne on ehkä tuuman liian isot. Sä oot mun mielestä niinku sellainen vanha maalivahtikoulun kunnon kokoinen. En mäkään mikään niinku pitkä hetkä ollut, mutta sä oot ehkä tällainen niinku mun mielestä tulee mieleen Jarmo Myllys. Kova jätkä! Kova jätkä! Mutta nyt on hei kovat piipus sitten. Miten Hei, mennään valmuksena. Älä mieti, tee vaan. Tätä ihmiset tekee vapaaehtoisesti. Ei kyllä niille jollekin maksaa. Niin joutuu maksakin. Tästä pitäisi saada somehulkaisen, että peli kanssa uusi sairaus. Muuten ei ole maalivahti, mutta se ei pääse polville eikä se tule. Tai yllä liikukkainen. Tää on päkki päähän. No niin. Okei. No niin, nyt kuiva harjoittelu. Mitenköhän tää missäs kohti maalle? Toisella se on täällä ja sä olet ihan ammattilaiset. No etpäs arvannutkaan tänä aamuna, kun heräsit hallin sohvalta, että olet maalivahti. En kyllä arvannut. Nyt silleen sujuvasti se alasmeno ja nousu sieltä. Oi. Joo, kyllä toihan menee kuin vanha tekijä. Oi voi. En mä silti ymmärrä, että miten te olette niinku pystynyt liukumaan maassa ja sieltä nousee jotenkin enemmän. Sitten kun se aukeaa vielä... Sähän teet sen kohti jäällä, pääset kokeilemaan. No niin, hei kiitti tästä ja ruokakautta varusteita pois. Ei, kyllä tähän elämysvippiin kuuluu ihan koko pakettiin. Ajatteko tässä... Kaikki muu paitsi tapaturma. Hyvä jätkä, hyvin meni väli elomasta kuin 25-0 harjoilla, että tempataan seuraavaan erään. Meillä on vielä 3-2 erää aikaa tasoittaa tää. Pidätte maaliin sitten siistinä, ettekä päästä niitä paskia siihen tähän vieralle, että tietää, että ymmen kuiteskin näitä. On se ollut hokitokki lähtee. Hokitokki lähtee kyllä. Joo. Enpä ois arvannut. Siis mulla on vaan yksi asia niin kuin mielessä, niin kuin tällä hetkellä voisi olla montakin, mutta mun tuli mieleen se Nurmisen video, kun se ampuu siis tykillä. No niin, lähtee tulee! Hei, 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 hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Lähkö mä ite näin? Mulla on koko ajan vaan se, että ei. Mä haluan sitä kohtaloa.
Joo, kyllä. Vähän hajulla rupeaa olemaan. Mitä tapahtuu? Sille. Tälleen poistetaan mukavuusalueelta. Tämä on vanha tekijä. Oho. Ei muuta kuin pidä maalin alle. Moi! One rule, no mercy. No mercy. Kyllä se osaa se luistella. On se kyllä. Se on jännä, kun se lähtee tekemään mitä vaan. Niin kyllä se niin. Miettii vähän niin kuin tämä ryhmin otteen tähän hetkiin. Tämä tarvitsee pari piirroa. Mä olen nyt Se löysi paikkansa heti siellä. Kotipesä. Kyllä, kato tekee. Oi! Mistä oli se eka tilasto? Ottakaa lämäreitä vähän aikaa ja sit loppuu suoraan syötöstä. No tosiaan! En mäkäs sanonut, että ajaa autolla hiljaa. Hyvä! Nyt vähän jännitti jo. Ojava. Siis se Nikohan on... No morjens, sitä morjesta. Yeah! Hyvä Niko! No ei tässä mikään. Oi! Mites tää tapahtuu? Jutulla ja katseltiin sen sormea ja systeemiä ja sitten mä kysyin, kun se oli ollut siellä fyssarilla, että oliko se puhunut esimerkiksi, kun se oli työntänyt crossipyörää siinä muutama viikko aikaisemmin sitten, kun se oli mennyt pois paikoiltaan sitten sen törkätään uudestaan. Niin se sanoi, että ei ole mitään. Sitten sanoin, että ilman tautta voi olla puhunut. Nämä pitää kaikki niin ilmoittaa sitä. Se on sellaisia liikkeitä, jotka sanoin kanssa, että pitää ajaa. Hyvin nappaa kiinni. Ei se pari mustelmaa tulla. Joo, ei se alta pois. Joo, ei. Pääskö pari ottaa silleen liikkeestä? Häh? Vantaimeri joo, siitä yläkaarelta. Joo. Miten ruvetaanko me jonkunnäköisiin sopimusneuvotteluihin tässä? No ihan justiinsa. Tietenkin on vähän, nykyään on maalivaihtupaa olla vähän pidemmän mallisia, mutta on kyllä reaktionopeus sitä luokkaa, että kyllä tämä pärjäisi vähän aikaa, kun tehtäisiin hommia ja treenattaisiin. Kyllä. Ja venytellä. No ehkä pieni ilta venyttely. Niin, ja se tekee sen kumminkin heiluttaa tosi paljon, kun on ehkä Authentic! Joo.
tästä tehdään ihan myytävä tuote. No, mä harvas tingittää korvassa, kun tulee asiaa. Okei. Joo, joo. Ei, mutta kun tolppien väliin vaan. Tää oma jatkuu. Kyllä varmasti se, että pikkusen katot lajia eri siinä. Okei, okay, joo. Ei ne uskalla ampua enää yle. Mikä päivä sulla se on? Jaha, se riitti. Kerran tulin, niin riitti. Tuleeko ihan tapankaan loukkien parempaa? Joo, monelta se on se. Me ei vaan tonne jäälle haastetta. No. Mikä fiilis? Mä en vähän tinnittää korvaa, kun tuli tohon poskeeseen. Ei se mitään, et sä kuulolla ota kiekkoja, vaan käsillä silmillä. Hyvin se meni. En tiedä. Kiitos. Ole hyvä. Ja anteeksi. Ei mitään. Mutta itse asiassa vedit nyt on hyvin. No niin, nähdään silloin. Moi. Sitä kun raappii kolme erää ja... Niin. Ja. Kiitos. Nyt siihen jatkoerä päälle. Sun ikinä ei ottanut. Kiitos. Nyt sun pitäisi ottaa se tappelu Pasin kanssa, se oli tähän loppuun. Se on paini seuraavana. Mä tein väistäni. Toi vaan lakataan, että voi vittu tulee muuta naamaa kohti. Se mitäköhän tässä pitäisi tehdä, se ei saanut katsoa muualla. Sitten vähän, oi merkele. Sitten silleen, klang! Kalokasta halli kaikuu. Se on sun suoraan, tiiäks, eikä se, että se kaikuu vähäksi aikaisin, että uskallahan loppuu. Katse, kiekko. Joo. Se... oli se ihan... hauskaa. Se on. Mutta niinku... Mm-hmm. Mm-hmm. Ruksin laittaa, maalissa oltu. Ammattilaista seassa. No ei sanotaan silleen, että kun sanotaan, että lämätkää silleen, mennäänkö se oikeasti silleen, että ei me voida sille. Joo, lämätään silleen, että voi vittu. Mut tosta, en niinku ois sitä tiennyt, että se, tosta kun joku lämäsee tosta niinku tosta kohti, niin kyllä siinä täytyy olla vähän refleksiä, että se niinku oikein, ja sit se tulee kyllä tuolta siniviivalta, niin se on, mut sit kun tosta tosiaan vierestä tulee, ei, varmaan turpa. Ei tainu olla vielä edes 40%, miten se kiekko tulee sieltä. Niin. Oppii olemaan. Hyvä laji. Mennyt kaikkia laji helposti. Katsotaan se kädet nyt. Vähän sieltä. Kyllä siellä pientä vapinaa on nyt. Etusarvi väpättää, mutta siis täytyy sanoa, että siinä täytyy kyllä valita, että ottaako sen kiekon vastaan vai ei, että se niinku pitää vaan koko ajan katse kiekossa ja sitten se, että vaikka näyttää, että maalivahdilla ei ole mitään tekemistä silloin, kun siinä ei ole tilanne päällä, mutta koko ajan tuossa on niinku jännityksessä ja pitää olla niinku, on se niinku 100% niinku lihasten käyttöä ihan koko ajan. On ja hieno, siis sä torjuit naamalla. Rupes vaan kellossa soimaan sille kong ja sitten täällä näin. Niin ihmettiin, että kauan tää halli kolisee täällä, mutta siellä taisi olla vissiin luut, mitkä se kolisi. Mutta ihan sanotaan näin, että tää oli vähän semmonen niinku ehkä itteensä voittamista, että menee tonne ylipäätänsä niinku suostuu mennä jäälle, että kun mä oon aina vältellyt tota maalivahin pesti tossa salibändissä. Kato, tärisee siellä. Niin. On nää kyllä kivoja tämmösiä. No itteensä voittaminen on varmaan tässä se niinku päällimmäinen. En tiedä, oliko, niin kuin, jos vertaa sitä, kun olit rikkiautokyydissä, niin se justiinsa, että sen hengissä selvisi siitä, mutta se, että on niinku... Niin mä tiedän, nythän sä olit kato kontrollissa, sähän olit itse tekemässä, mä olin vaan... Tai tavallaan, kyllä ne jätkät se oli kontrollissa, jotka oli sielläkin joku toisessa. Mä olin vaan pienemmänä, että... En tiedä, kumpikohan se on vain. En tiedä. Varmaan omalla tavalla niin kuin hurjia kummatkin. Että, niin.
Että en mä tiedä, pystyykö noita silleen vertaamaan niin ei keskenään. Ei varmaan mitään, että kaikki mitä lapsesta tekee, niin se varmaan tuntuu aika luontaiselta. Ja niin. Sitten kun joku katsoo, kun joku muu tekee esimerkiksi tätä hommaa, mitä sä äsken teit, niin on se aika pöliä hommaa. Jos katsoo sitä, että miten, miten vaikeaa niin on liikkua, ihan vaan kun maalivahti tekee sitä, että liukuu näin sivulla. Niin mä en saanut näitä, mä en saanut edes luistimia niin silleen, että en tiedä mitä mun olisi pitänyt tehdä, mutta en pystynyt mennä silleen. Niin kuin, tässä varmaan pitää olla luistelua. Niin, sitten salilla ja... Niitä tarvii voimaa. 200 kiloa romuun selkään ja sitten tulee ylös sieltä muutaman kerran. Niin... Oppii luistelemaan. Niin, niin sitten pääsee. No tota... Saa luistimet juuri. Mennäänkö koettaa se salihomma seuraavaksi? Kuntapiiri. Kiitos. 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 Oli kova. Hienoa. Ja ensi kerran rakennetaan sitä radioa. Hei, tämmönen jakso tällä kertaa. Ottaa tällainen jakso tällä kertaa. Ja tästä inspiroituneena Anssi sai hyvä idea. Kerros katsojille. Niin, mietittiin sitä, että nyt tulevia sponsoreita Chicago Driftiin ensi vuotta ajatellen, niin mitä jos just teidän firmalle me laitettais tää meidän pikkumies touhuu samalla lailla, että se mitä te teette, Niko näyttää miten se tehdään. Kuten äsken näytti täällä jäähallilla maalissa. Sanotaanko näin, että kovaa touhua, mutta onko teidän firmassa vielä kovempaa touhua, niin no ei sen tarvi olla kovaakaan touhua ihan. Katsotaan miten Niko pärjää teidän firma hommissa. Joo, laittakaa YV-tä meille ja kommenttiin ja yleensä löydätte yhteystiedot. Laitetaan vaikka tuohon puhelinnumeroni, soittakaa sinne ja sähköpostiin. Ei muuta kuin seuraava videon pari ja toivottavasti se on just sun firmasta.